Örö. Varsinainen luontokohde ja mainostetaan Linnakessaaren. No, se, että on Linnakessaari, niin johtuu historiasta. Netistä löytyy Örö-historiaa vähän tarkemminkin. Itse asiassa ei kauhean paljon löydy. Ne toistaa Visit Örön ja muiden juttuja, mutta kerrotaan nyt lyhkäisesti tässäkin. Tämä oli itse asiassa Laidunsaari tuonne 1900-luvun alkuun asti. Eikä täällä ei ole niin kuin ollut asutusta ja ei tänne kukaan halunnut jostain kumman syystä. En tiedä. Ehkä sen takia, että tämä oli kivikkoinen tai sepeli täynnä tai jotain. En minä tiedä. Joka tapauksessa Nikolai II otti muistaakseni Saksalta jossain meritaistelussa Turpiissa oikein kunnolla. Hukkasivat melkein koko laivasto siinä vaiheessa ja Nikolai II pelkäsi, että Saksa uhkaa, eikä ihan syyttäkään niin Pietari. Ja laivojen rakentaminen oli kallista ja vei aikaa. Oli paljon helpompaa rakentaa helvetillinen rantatykkiverkosto. Ja koska Venäjä hallitti niin Suomenlahden molempia rantoja, niin sittenhän ruvettiin suunnittelemaan. Vuonna 1914 päätettiin, että rakennetaan rannikkotykistöverkosto. Sitä kutsuttiin ja kutsutaan edelleenkin maailman suurimmaksi merilinnoitukseksi. Sehän ei ollut yksi linnoitus, vaan saaria rantoja niin Viron, Baltian puolella kuin Suomen puolellakin. Siinä joskus, oliko se nyt sitten 14-15, jossain niihin aikoihin rakennustyöt alkoi ja rakennettiin Öröä ja aika monta muutakin. Ja no, eipähän Nikolai II ehtinyt kauhean paljon nauttimaan siitä Pietarin suuresta. Pietarin suojasta. Tää Pietarin suuresta tuli siitä, että tää merilinnoitusketjun nimi oli Pietari Suuren merilinnoitus. Elikkä mä oon joskus kuullut sanottavaa, että Pietari Suuri on rakentanut tämän. Ei, Pietari Suuri, eli 200 vuotta aikaisemmin. Pietari Suuri perusti kyllä Pietarin, mutta Nikolai II lähti rakentamaan tätä ketjua. No joka tapauksessa, sitten tuli vuosi 1918 ja lakkas olemasta Venäjän tsaarikunta ja Suomikin tuli itsenäiseksi. Suomalaiset sai siinä vaiheessa omille rannoille valmiin rantatykistöverkoston, josta Örö oli yksi. No, sitä sitten kehiteltiin. Täällä sodittiin hiukan. Varsinaisia meritaisteluita rantapyssyjä ei ole sen suuremmin käynyt. Mut, talvien jatkosodan aikaan täällä hiukan sitten tapeltiin ja muutama jätkä jäi vangiksi ja se siitä. Sen jälkeen sitä on kehitetty ja muistaakseni vuonna 2011, niin kattokaa Wikipediasta. Kyllä se 2011 on täytynyt olla, tai sitten se on ollut 2015. No joka tapauksessa niin sodankäynti kehittyy ja mitään isoja varsinaisia rantatykkejä enää sillä tapaa tarvittu. Ohjukset on paljon näppärämpiä. Ja tämä saari vapautettiin. Ennenkin täällä on ollut parikin yrittäjää. Tämä viimeinen on kehittänyt sitä vissiin enemmältikin, tai tätä enemmältikin. Ja nyt täällä on kohtuullisen iso vierasvenesatama. Tätä saarta ennallistetaan luonnon suhteen. Puolustusvoimien aikaan tämä päästettiin kasvamaan niihin tukkoon ja täyteen. Ja tämä on hyvä luontokohde. Tämä on sen verran kaukaa, että semmoinen, miten tämä nätisti muotoilisi, määrätty veneilyporukka ei tule tänne. Eli tänne tulee rauhallisempaa vierasveneihmistä ja ne pysyy aika hyvin omissa oloissaan. Täällä on parikin luontokierrosta ja niistä toinen, semmoinen punainen kierros, se esittelee enemmän luontoa. Se menee sellaiseen kärkeen. Ja sitten toi toinen kierros, mikä on merkattu täällä sinisillä reittimerkeillä, se perustuu sitten enemmältikin noihin vanhoihin puolustuslinnakkeisiin ja muihin. Siellä on sitten niitä, mitä mukulat ja miksei vähän vanhemmatkin on enemmän innostuneet bunkkereihin ja tykinraatoihin ja kaikkeen muuta. Muuten, tää on tämmönen. Täällä on puolustusvoimat vielä, mutta kyllä tänne, mä oon ollut täällä nyt toista viikkoa. Eikä mulla ollut. Se muutti niin kuin tyhjää päivää.
saaren palveluista. Vierasvene satamailta kantaa, vierasvene satamailijat. No, veneilijät tietää paremmin ja osaa etsiä ne systeemit. Mutta kuten mainittu, niin satamakonttorissa on pieni kauppa, hyvin pieni. Sieltä saa hiukan hernekeittopurkkiä, jauhelihaa, pakastettua leipää, kananmunia, kauraryynejä. Siinä sitä aika pitkällä oli. Hiukan oikein helvetin kallista, yli hintaista karkkia, marjanipussi maksaa femma. Satamassa on bistro. Sieltä saa ihan hyvää fish and chipsia ja burgeria, ihan helvetin kalleita. Olutta, alkoholia, kahvia. Satamakonttorissa saa pehmistä, jonka saa ihan itse annostella. Sitten niillä on alakartteravintola. Ruoka on ihan ok. Paikka on jopa hyvää. Nää ei paljon piittaa suolasuosituksista, mikä on ihan hemmetin hienoa, koska merisuola kuuluu eräältä tapaa meriruokaan. Mutta se on arvokas. 4-henkinen perhe. Vaikka sitten bistrossa ottaisi fish and chipsit tai burgerin, niin se on semmonen hyvin äkkiä melkein 100 kauppa. Eli täällä on niin sanotusti festarihinnat. Tilaussauna, parikin kappaletta, ja sitten on niin sanottu miehistösauna, mikä on entinen armeijan jäljiltä. Siellä on 2 tuntia joka ilta miehille, 2 tuntia naisille, mutta ne on vuorotunteen. Muistakin 16-17 naisille, 17-18 miehille, 18-19 naisille ja 19-20 taas miehille. Ihan ok sauna. Oikein muita pysäytymispaikkoja ei sitten ole. Telttapaikat maksaa ainakin tällä hetkellä 5 per nuppi per 3-4 yötä. Se on ihan kohtuullinen, mutta siihen hintaan sitten paljon saa. No, telttapaikan. Siellä on muutama ruokailupöytä, roskikset, vessa, 2 kappaletta. Ja se oli sitten siinä. Kajakielu oma rantautumispaikka tuolla Isoslahden poukamassa. Pystyy nousemaan, ei siinä ole mitään ihmeellistä. Jos on ollut paskatuuli, niin sitten se kaikki kuollut levää ja muu on tullut siihen Lahden poukamaan. Just siihen, mistä noustaan maihin, niin se voi olla vähän sottaista. Mutta muuten se pohja on ihan ok. Täällä on majoituksia, hostellitapast, mökkei. Siinä se melkein olikin. Lohikeitto oli kalakeiton makusta. Perunaa riittävästi, kalaa pikkasen vähän. Ei se paha ollut. Se oli ihan ok, mutta ei se nyt riemussa saanut hyppimään tasajalkaan. Se niiden saaristolaisleipä on ihan hyvä. Saaristolaisleipä tai limppu niin on aina hyvä, jos tummasta leivästä tykkää. Ravintola myy tupakkaa. Ja tupakalaiset ravintolahinnat. Muistaakseni Aski röökii, nyt kun normihinta on 9,5, niin maksaa 14,5. Elikkä kannattaa ottaa tupakat mukaan. Jos tekee itse ruokas, polttoaine täältä ei saa. Elikkä ei oo kaasua myynnissä, ainakaan en oo missään nähnyt. Ei sinoliima, bensaa. Pensaa varmaan saa, jos tankkaa menee tai jotain tällaista. Henkilökunta on suunnattoman mukavaa pääsääntöisesti. Mä oon yhden töykeen ihmisen täällä tavannut ja suhde on silloin kohtuullisen hyvä. Nää mukulat on ainakin ne, ketkä on asiakkaiden kanssa tekemisissä. Onhan täällä nyt siivuussa tukihenkilöstöäkin. Mä niistä mitään tiedä. Ne on avuliaita, mukavia, hymyileviä. Moikkaa, juttelee. Ei mitään pahaa sanottavaa. Hiukan niillä aina välillä lipsahtaa, niin kuin seetatermet menee, laitetaan eteen pöydän väärän puolelta, niin menee väärinpäin. Mutta ei mitään sen kummallisempaa. Tuommoisia tapahtuu. Eikä se nyt mitään riko eikä. Elikkä en mä sitä niinku kritiikkinä sanoo, että unohdetaan jättää vesikrahvipöytään. Se on lähinnä huvittava, pikantti lisä.
Sääntöjen mukaan tupakointipaikoilla vaan saa polttaa. Tupakointipaikkoja on tasan tarkkaan yksi ravintolan vieressä, sitten sen jälkeen kaikki ravintoloiden pöydät, ulkopöydät, ei muualla. Elikkä kukaan ei noudata, mutta älkää nyt jumalavita polttako röökillä sitten tätä saarta. Samaten tiskaaminen merivedessä on kielletty, tai ylipäätään vesiposteissa, joita on tasan tarkkaan yksi, on teutta-alue se vesiposti. Se on semmoinen, mihin ne saisi kiinnittää hiukan huomioon. Niillä on kyllä tuolla ulkoilureiteillä, niillä on penkkejä ja ruokapaikkoja ja muita, mutta siellä puuttuu vesipisteet. Silti niillä tulee elukoiden takia, lampaat, lehmät, niille tulee vesi sinne. Mutta se on semmoinen pieni nyanssi. Tiskaaminen on siis periaatteessa sallittu vain ja ainoastaan vieras mennä sataman keittiössä, joka on saaren toisessa päässä, missä leiriytyjät ja reppuretkeilijät on. Tai no, ihan toisessa päässä on, mutta on sinne melkein kilometri matkaa. En tiedä, kuka sitä on noudattanut. En ole nähnyt kenenkään lähtevän likasteastioiden kanssa tuonne vierasvenesatamaan. Sitä ei koskaan tiedä, että nämä laittomia nuotiopaikkoja vai kulotuksen jäljiltä. Hirvittävän täysrajana ja iso puuta, jos olisi kulotuksen jäljiltä. Puolustusvoimat on vieläkin täällä saarella paikallaan. Ei niillä vissiin niin kuin aseistus täällä suuremmin ole. Yksi tai kaksi vissiin pitkä pippusta. Mutta ne tekee täällä merivalvontaa, tutkavalvontaa, elektronista valvontaa, jotain valvontaa, mistä minä tiedän. Se niiden pyörivä tutkatorni, silloin kun tulee tuolta hetkinen pohjoisen koillisen suunnasta. Se on semmoinen hyvä, no mä hyvästi tiedän, mutta se on semmoinen yhden lajin maamerkki, mitä melojat voi käyttää. Sen kanssa löytää suurin piirtein sinne lahdelmaan, missä on maihin nousupaikka. Ei se tukkatorni siellä, se on saaren toispuolella, mutta siinä on semmoinen kapea kohta. Niin paljon ollut nyt jo saariston puolelle, että jo pelkästään tuommoinen kaapelin pätkä aiheuttaa semmoisen sivuaskelen. Juomavesi maistuu täällä pikkasen, ei omituiselta, mutta oudolta. Osaltaan sen takia, että se myös on jossain määrin mautonta, mutta siinä on semmoinen pieni sivuvivahde, jonka jopa tämmöinen koko ikäs polttaneena ja kahvijuoneena havaitsee. Siis ei missään nimessä pahaa, en mä sitä tarkoita. Se on vaan niin kuin pikkasen vieras. Ja ihmetteli myös, että tuleekohan se täältä jostain pahuksen pohjavedestä tai pintavesikaivusta tai missä tulee. Että tuleeko se sitten niin kuin maaperästä. No, jokunen vuosi sitten nämä hörppäs kaivostyhjiin. Ja sen jälkeen tänne tuli käänteisosmoosilla toimiva vedenpuhdistin. Suomeksi. Täällä juodaan merivettä. Ne nappaa siitä suolat ja muut pois. Se on ihan hieno systeemi itse asiassa. Niillä on, en minä muista enää, 30 000 vai 50 000 litran kontti, mihin ne varastoi sen veden. Kesäaikaan se riittää ihan tolkuttoman hyvin. Talviaikaan kuulemma sit saattaa olla pikkasen makuongelmia, koska täällä ei ole läpi vuoden asujia kuin vissiin 7. Ja ne ei sitä vesimäärää kykene kuluttamaan.
ylipäätään mitä näiden täällä olevien tai läpi vuoden asuvien kanssa on tuossa hiukan muutaman sanan vaihtanut, niin ilmastonmuutos näkyy kohtuullisen selvästikin, varsinkin talvien pituuksissa. Kyllä, niillä on oma vapaa palokunta täällä, ja täytyy ollakin. No ei se mitään, siis onhan tehdaspalokuntia Suomessa kuin paljon. Näillä on täällä, onko se nyt kerran päivässä, opastettu lyhkänen ratapaa ympäristö- ja luontokierros. Ja siis se on ihan jumalattoman hienoa. Itse asiassa nämä saisi olla, tänne saisi enemmänkin reittejä. Muistaakseni se maksoi 16 euroa nuppi, ja sitä mä en enää pidä kohtuullisena. Mä ymmärrän sen, että oppaan täytyy saada tuntipalkkansa. Mutta jos ryhmässä on 12 ihmistä, niin kuin tuossa äsken, kun mä menin ohi, ja jokainen niistä on maksanut 16, niin kyllä sit saadaan vähän enemmän kuin pelkästään tuntipalkka ulos. Sitten saadaan jo ihan kohtuullinen kate talolle. Mutta se myös tarkoittaa sitä, että taas kerran se kuuluisa nelihenkinen perhe. Maksaako ne kahden tunnin kierroksesta? Sitten sitä hintaa. No. En minä tätä puuhaa täällä hinnoittele. Täällä menee kaksi merkittyä reittiä. Molemmat on ilmoitettu 5 kilometriä hiukan enemmän, mutta mun mielestä mä kyllä kävelin paljon enemmän. Ehkä mä tein semmosia turhia ympyröisiä ja jotain muuta. Enkä pitänyt aina niin hirvittävää kiirettä, koska mulla meni 2,5 tuntia siihen. Kumpaankin reittiin. Ne menee hiukan päällekkäin. Nyt on tietysti makuasia, että kumman menee ekaksi. Mut suosittelisin menemään, en minä muista niiden nimi, punaisilla merkitty reitti kuitenkin. Se on enemmän luontopohjainen. Kyllä siellä niitä punkkeriraunioja ja muita tulee vastaan ja tykialustoja. Mutta se on tosiaan enemmältikin luontopohjainen. Ja sitten sen jälkeen tekee sitten sen sinisen lenkin, joka menee osaltaan päällekkäin sen punaisen kanssa. Se on sitten ihan puhtaasti tuo sitten eteläkärkeen päin. Enemmän kallio alustalla, pidempiä pätkiä teitä pitkin ja perustuu ihan täysin sitten noihin punkkereihin ja tykkiraunioihin, tai no tykkee raunioina siellä on, mutta niiden rakenteiden raunioihin. Se on semmoinen sotakierros. Muutenhan täällä saa liikkuu käytännössä ihan vapaasti. Elikkä vaikka on kansallispuisto, niin täällä ei ole rajoitettu pelkästään polkuihin ja muihin. Osaltaan ne toivookin, että tämä hiukan kuluja kärsii. Mutta tietysti jotain järkeä, eli vaikka sitten siellä rannoilla, missä kasvaa muutama hento heinä, niin niitä nyt ei toivota potkittavan. Eli luontoa kunnioittain liikutaan. Mä olen mennyt tätä saarta aika vahvastikin ristiötasteen. Se punainen reitti on hiukan hankalampi, jos on vaikka kärryt mukana. Tietä pitkin pääsee oikaisemaan, tein nyt niin kaikki lenkkejä tarvitsenut laitumia ja muita pitkin tehdä. Normialoilla pärjää, ei siitä ole kysymys. Se on sitten vahvemmin se sininen reitti, saavutettava reitti, koska se menee niin paljon teitä pitkin. Mutta kummassakin on sellaisia, että ihan kaupunki lastenvaunuilla ei pääs menemään. Mutta kunnon kengät jalkaa. Tuossa on tuollaista louhikkoa. Se jatkuu kaivantona tuonne vähän matkan päähän. Ja siellä on hemmetimoinen kolo, siis iso louhikku tuonne kallioiden keskellä. Yhtään en tiedä mikä se on. Kävin niitä katsomassa ja jalassa oli sitten nämä autin kangastossut. Ja se oli sateen jälkeen. Mulla tuli siitä sitten sairauslomapäivä. Hiukan nilkka vääntyi. Ei se niin kauhean pahalta siinä vaiheessa tuntunut, mutta iltaan myöten se jäykistyjä oli etusiteiden puolet ihan helvetin kipeä. Yöllä mä en meinannut pissalle päästä tai pääsi, mutta jos sattuu astumaan vaikka niin, päkiä osuu kävyn päälle, niin en mä nyt ihan huutanut, mutta ei paljonkaan puuttunut. Elikkä, no se meni onneksi ohitte. Mutta, kengät jalkaan.
Noista on puutetta täälläkin. Pölyttäjistä. Tuolla on ranta, mihin melojat rantautuu. Sitten tulee tätä polkua pitkin. Sen jälkeen tuossa on tuo plaani, mihin saa teltat. Vessa on tuo päätynyt. Tai vieressä samaten tuo ainoa katettu pöytä. Tuo on keltainen talo. Se on entinen sotilaskoti. Siellä asuu henkilökuntaa, kesälapsia. Mutta koko tämä ympäristö tässä niin on teltoille. Ei pelkästään tämä etuosa. Ja sieltä tullaan takaisin. Niin tässä on tämmöinen vanha rivitalo. Itse asiassa ensimmäinen malli on Suomen rakennettu. Sen päädyssä on lisärakennus. Ja siellä on vesipiste. Ja vesipiste ei ole ton oven takana. Niin kuin minä ja monet muut on roikkunut tuossa ovessa. Ja on henkilökunnan itse asiassa pesukone. Vesipiste on seinässä. Muuta vesipistettä täällä ei sitten tosiaankaan ole. Oh. Ja sitten kannattaa katsoa vähän mihin astuu, ettei kompastu noihin kantoihin. Tää rupeaa olemaan entinen tää rivitalo. Henkilökunnasta joku kertoo, että tää on itse asiassa museoviraston suojelma, koska tää on laatuainen ensimmäinen Suomessa. Ja remontoinnin arvio ennen koronavuosia 1,5 miljoonaa. Alueyrittäjän arvio vuotuisissa käyttökustannuksissa 170 tonnia. 16 asuntoa. Se tulee mätänemään siihen. Ja sitten on semmoinen, mikä kiinnostaa reppuretkeilijää ja melojaa. Ei nyt taas ihan välttämättä laillinen. Mutta täällä päädyssä on ovi, joka ei ole lukossa. Siinä ei ole myöskään kieltokylttejä. Ja tää on se, mitä mä hyödynnän. Täällä on suihkut. Siellä on sauna. Ne on ilmeisesti henkilökunnan käytössä. Mutta se, mikä kiinnostaa, niin on tämä. Tässä on kaksi pistorasiaa. Ovenpiirissä syksy. Nämä on sitten niin ainoat paikat, missä saa itselleen sähköä. Aurinkopaneelien lisäksi. Mä oon ollut täällä hiukan yli viikon, josta suurin osa on ollut pilvisiä ja myrskyisiä päiviä. Mä olisin ollut ihan kusessa ilman noita. Ja tuli siihen tulokseen, että mä olen heillä 300 käyttänyt ruokaan. Ja vaikka se vitonen 3 yötä ei kata kuin enintään meikäläisen paskal käynnit, niin se kate, mitä mä oon kantanut ruoassa ja tupakas heille, niin kattaa sen, mitä mä lataan nyt sitten virtapankkeja. Mutta en takaa sitä, että toi sähkönkäyttömahdollisuus on enää sitten, jos sinä tänne joskus tulet. Toi hiekkalaatikko on ollut hiekkalaatikko joskus, mutta ei enää pitkiin aikoihin. Voiko polku kylille? Varsinainen kulkureitti tuolta. Kumpaakin voi käyttää. Täällä on 3 ruokailupöytää. 2 avointa ja 1 tuolla suojassa. Ja. Ne sitten on vapaat. Tai sitten ne olematta. Nyt täällä joku 2 telttaa, 1 leirikunta on lähdössä. Ei kun 3 telttaa täällä. Ne nyt sitten mahtuu, jos ei saada vettä. Nimittäin näillä ihmisillä on hieno tapa vallata koko pöytä. 2 ihmistä saa koko tollasen pöydän omaan käyttöönsä. Ja ne ei sitten lähde kulumallakaan. Mutta se on käytöstapoja. Tai niiden puutteita. Niitä ongelmoja. Siis sehän ei liity Öörössä mitenkään. Se on ihan yleinen. Mutta kuten sanottu, niin täällä näitä telttapaikkoja löytyy. Kohteliasta on käyttää valmiiksi tallatuja alueita. Jos ei omista venettä, eikä kajakkii tai ei halua meloa, niin tännehän tulee yhteys alussa. Muistaakseni 2 kertaa päivästä kesällä. Aamupäivällä ja iltapäivällä. Tai sitten se oli kerran päivässä. Tarkistakaa nyt luojan varjelle ennen kuin lähdette tänne.
Mutta siis niin kun pääsehän tänne linja-autolla. Vaatii hiukan urheilumieltä. Bussilinja sitten kulkee Salon tai Turun kautta, jopa jos Helsingistä lähtee. Ja se on sitten Salossa tai Turussa vaihto, että pääsee sitten näille ilmansuunnille. Maksaa mitä maksaa. Yhteysalussa taitaa olla ilmanen. Polkupyöräilijöitä on aika paljon ollut sen aikana, kun minä olen ollut täällä. Ja mikä ettei. Tuonne on hyvät reitit. Nyt mä en itse asiassa edes, en ole vaivautunut kattoo, että missä yhteysalus tulee tänne. Että tuleeko se sitten niin kuin Rosalasta vai? Mut penkokaa, jos asia kiinnostaa. Mut siis niin kuin pääseehän tänne ihan reppuretkeilijänä kävellen polkupyörällä, ei tänne venettä tarvita. Vene on ekstraa.